on eskaloitunut siihen pisteeseen, että Kipinä-Mikko jätti sovitun kipinävuoron pitämättä. Heräsimme kokeilla Salmisen kanssa pallit kuurassa. Nyt näette, mitä sen jälkeen tapahtuu. Olemme nyt menossa tarkistamaan aikaansaannoksemme ja ovatko herrat kokelaat, herrat alikersantit sekä muut random taistelijat heränneet. No eikä oo, kun on täällä. Tää myös kyselemään kuulumisia. Herätys! Mikä on tunnelma? Salminen, sano säkin jotain. En mä. No en mä tiedä. Oli vähän vittu kuningas idea, että teltta oli aika hyvin pystyssä, niin se kannattikin kaataa. Se oli niin vitun kylmä. Me varoitettiin eilen illallisesta. Niin älkää vittu viittikö sitä kaminaa kuitenkaan mun päällä kaataa. Mitä kova? Voi elämä. Nolla! Jee, mun kipinä auki, kato kun mä alan. Se on kipinän sijasta pystyt olla telttaan. Joo. Jos nyt annat tätä aikaa pysyttä vittu keski sun pystyssä. Ei vittu. Kerro vähän kuulumisia. Ei vittu. No, mikä sille se ei nollatin. Tule kuskin, kun tuo se täyteen. Ei. No vaan vittu pätevä, no telttakin pitää makuupussia. Antula, et sä tiedä, että sä pitää nukkua siellä teltan sisällä eikä ulkopuolella? No en mä nukkunut vittu silloin ekanakaan yön sisäpuolella, eikö toisen mikä vittu olikaan. Hyvä. Hyvä. Joo. Tää on aika särmä. Tää on vittu särmä. Tää on vittu särmä. No ainakin tää hyvin navetettu. Jos se vaan pystyis, kun mä pidän tätä kädellä ylhäällä. No niin, nyt on vartiointi, että pysy keskisalko pystys. Ei, pysy salko pystyis, kun se pitää kädeä siitä. Pistetään me listoihin uudet vuorot keskisalon pitäjä. Keskisalon pystyspitäjä. Rintamaakin voi aloittaa. Se pitää omaa salkoas pystyssä. Rintamäki voi pitää se. Esi pois sieltä houkuttaa. Pari ensimmäistä tuntia. Mennään täältäkin katsomaan sitä tunnelmia. Arvakkaa muuten kauan mä oon nukkunut. Et niin hirveen kauan me ollaan, kyllä hereillä oltu tässä. Tuu kuvaamaan sen, kato mitä täällä on. Täällä on hillosokeri munkki. Munkki, kerro säkin vähän tunnelmia. Hei, tommosia hyvä, että meillä on tein olla, niin ei tarvitse kuunnella mitään käskyjä enää ollenkaan. Ihan Joo, lähdetäänkö kettelee kahvia? Joo, lähdetään vielä aamukahvi. Tulee parin tunnin päästä kattoo mitä kunnosta. Onko se romahtanut ihan täysin vai?